Anu on ollut todella positiivinen tuttavuus täällä eduskunnassa. Mä oon oppinut tuntemaan hänet aika hyvin tuossa tarkastusvaliokunnassa, kun ollaan siinä vierekkäin istuttu. Ja toki muutenkin tässä eduskuntatyössä. Anu on silleen kätevä ja helppo ihminen näin työkaverina. Hän kyllä tuo selkeästi ilmi asioista oman mielipiteensä. Se on selkeä, mutta samalla rakentava, koska mekin ollaan joistain asioista hyvinkin eri mieltä. Hän kunnioittaa muita mielipiteitä ja kuuntelee niitä, mutta tuo todella ne omatkin selkeästi julki. Ja se, mitä Anussa on aina ihailu, niin semmoinen utelias, miten nyt sanois, asenne asioihin. Hän lähtee selvittämään hänelle uusia ja outoja asioita todella suurella sydämellä ja semmoisella, voisi sanoa jopa tutkijan uteliaisuudella. Ja hänellähän on myös paljon vahvuuksia tuon taustansa takia. On ollut ihailtavaa huomata, kun tuolla tarkastusvaliokunnassa ollaan nuoren syrjäytymistä ja sen ehkäisyä tutkittu, niin Anu on kyllä painanut siinä täysillä ja ollut todella ansiokasta työtä tekemässä. Ja mä kyllä olen sitä mieltä, että Anun kaltaisia ihmisiä täällä kaivataan täällä eduskunnassa, ihan tässä eduskuntatyössä. Mutta sitten täytyy sanoa, että kun ollaan talon ulkopuolella jossain työmatkalla, niin kyllä Anusta löytyy sitten semmoisia, onko ne äitimäisiä vai rehtorimaisia piirteitä. Hän pitää porukasta huolta ja pitää kaverista huolta, eli ei jätä kaveria, ja sekin on hieno juttu. Mä ainakin toivon, että Anu saisi jatkaa työtä tässä talossa, vaikka loputtomiin.